Nyt ollaan Simulan tilalla. Täältä tulee 80 000 munaa päivässä, 10 miljoonaa kiloa perunaa ja 2-3 miljoonaa kiloa sipulia. Ei päivässä, perunat ja sipulit tulee vuodessa. Ja me tultiin katsomaan tänne, että kannattaako tämä maanviljely vai ei. Ja kohta saatte siihen vastauksen. Olkaa kuulolla ja jakakaa tätä videoa. Pam! Maatalouden tukipaketti, kriisipaketti, jonka hallitus antoi 300 miljoonaa, piti olla viljelijöille lannoitteiden, siemenviljan ja muun takia ensiapupaketti. Ei ollutkaan. 110 miljoonaa menee ilmastonmuutokseen, tietojärjestelmiin ja jos johonkin. Täyttä huijausta. Siitä ei mene kuin kolmasosa siihen, mihin sen piti mennä. Ja koska maksut tulee? Heinäkuussa, syyskuussa ja loput koska? Tän piti auttaa tämän paketin maanviljelijöitä nyt, mutta eipä auta. Keskustan pitäisi tietää tämä asia. Keskusta pettää aina. Meillä on Simulan tilan pääpomo tässä paikalla. Simulan Samuli on paikalla. Kerro, miksi tämä tuotanto ei tällä hetkellä kannata? Tuotantokustannukset on nousseet niin kovin. Lannoitteet, kaikki pakkaustarvikkeet ja rehut eritoten meillä vaikuttaa, koska rehu on suurin kustannuserä kananmunan tuottamisessa. Ja ne on kuinka paljon ne on noussut? Ne on kolminkertaistunut melkein. No sanotaan, että 2-3-kertaistunut. Ja siihen tulee vielä, teillä menee polttoainettakin aika paljon. Joo, polttoainet on nousseet puolella. Niin, ja jos menee 1000 litraa päivässä silloin, kun viljellään, niin kyllähän se vaikuttaa hintoihin. Me ollaan nyt kanalaan menossa. Täällä on 80 000 kanaa. Nyt me mennään katsoa niitä. Sori vaan, ei me kyllä mennä, kun meillä on tautisulku tuolla ovella ja kanalla se ei käy ketään muuta kuin ne, ketä sitä, niitä hoitaa. Et meillä on päätökset semmoset. Joskus käytiin kanaloissa katsomassa ja ehkä joskus jossain on joku tämmöinen mahdollisuus, että siellä on showroom, mistä pääsee katsomaan, mutta meillä ei ole showroomia ja ei pääse katsomaan, koska tämä salmonella-ongelma ynnä muut tautiongelmat on niin vakavat, että meillä on omakohtaisia kokemuksia viime vuodelta salmonellasta, niin me ei haluta tähän ketään päästä kanalaan muuta kuin ne, ketä sitä hoitaa. Paljon hinnat on noussut sitten? Kananmunan hinnat on aivan samat kuin ne on ollut viime syksystä asti. Ja paljon maksaa kilo kananmunia? Paljon sä saat siitä? Mitä tuottaja saa? Niin. Tuottaja saa kananmunasta 1,50 €. Lattiamunasta maksetaan 1,20 €. Ja virikekanalan munasta maksetaan 95 senttiä. Tässä on se ongelma, että hinnat ei ole noussut yhtään, mutta tuotantokustannukset on noussut noin paljon. Niin mikä tässä on ainoa vaihtoehto? Koska tämä uusi tuki nyt, joka tuli, tämä 300 miljoonaa, se kuulostaa paljon se raha, mutta jos lasketaan se per viljelijä, niin siitä ei montaa kymmentä tuhatta tuu. Ja kun täällä puhutaan kuitenkin niin kuin miljoonista, kun puhutaan liikevaihdosta, niin se ei ratkaise tätä. Niin mikä ratkaisee tätä? Tuottajahintojen pitäisi korottua välittömästi. Nyt tämä annettu tukiratkaisu, niin se tulee syksyyn. Ja tällä hetkellä tuottajahinta on se sama, mikä se on ollut viime syksynä. Ja jos nyt mennään seuraavaan syksyyn, niin tässä tuotetaan miinusta koko armas vuosi. Pientä huhua olen kuullut, että kauppaliikkeiden kanssa on keskusteltu hinnan korottamisesta ja sitä me täällä toivotaan ja mahdollisimman nopeasti. Nyt pitää muistaa, että jotkut kauppaketjut tekee 2 miljardia voittoa vuodessa. Täällä ei tehdä yhtään voittoja. Karoliina oli myös mukana täältä. Minkä sulla on käsitys suomalaisesta tuotannosta? Äärimmäisen tärkeää. Kyllä meidän on turvattava tämä huoltovarmuus ja kyllä koronapandemian aikana huomattiin, että suomalainen ruoantuotanto on aivan avainjuttu. No niin, ja minkälaisen käsityksen sait meidän vierailusta? No me ollaan tänään oltu täällä laitilassa tutustumassa maatalouden toimintaan ja maatilaan ja on kyllä sen käsityksen, että aika huolestuttavalta näyttää tämänhetkinen tilanne, kun
esimerkiksi lannoitteiden hinnat on hyvinkin nousussa ja suomalaista ruokaa silti kaivataan pöytään. Kaupan on nyt tultava tähän mukaan, muuten maatalous ei menesty. Muistakaa, Kesko, SOK ja Lidli. Teidän pitää tulla mukaan, teidän pitää maksaa tuottajille se osuus, joka kuuluu heille.